Moikka, mun nimi on Petteri. Onko siellä kuuma? Kuvitellaan hetkeksi, että universumin lait ei olekaan niin rautaset kuin me ollaan aikaisemmin luultu. Mitä jos ne murtuu ja jotain ihan odottamatonta tapahtuu? Mitä jos maapallo törmäisi toiseen planeettaan? Kyse ei ole mistä tahansa planeetasta. Maahan törmäävä planeetta on nimittäin suurin piirtein yhtä suuri kuin tämä meidän maapallo. Lisäksi se on kiviplaneetta niin kuin maapallokin. Ja nyt tämä kiviplaneetta on tulossa suoraan meitä kohti tuolla avaruudessa. Meillä ei olisi aikaa varoittaa tai evakuoida ihmisiä. Me ihmiset pystyttäisiin ainoastaan katselemaan sitä planeettaa, kun se lähestyy päivä päivältä. Pysähdy hetkeksi miettimään, katso sun ympärille, kaikki mitä sä näet, sun koti, läheiset, sun kotikaupunki, jopa koko sun tuntema maailma, kaikki se kohtaisi äärimmäisen tuhon. Törmäyksen jälkeen maapallon pinta saattaisi sulaa ja elämä sellaisena kuin me sen tunnemme niin katoaisi. Kuulostaa aika pelottavalta, eikö? Varmaan aika moni pohtii tässä vaiheessa, voisiko se elämä jatkua kuitenkin jollakin tavalla. Tai että mitä tapahtuisi pitkällä aikavälillä? Näihin kysymyksiin yritetään löytää vastaus tällä videolla. Otetaan vielä semmoinen muistutus, että vaikka tämä onkin aika pelottava skenaario, niin todellisuudessa avaruus on valtavan suuri ja planeettojen törmäysten todennäköisyys on äärimmäisen pieni. Lisäksi tämmöisiä törmäyksiä on tapahtunut aikaisemmin ja ne on ollut tärkeitä maapallon kehitykselle. Laita mun kanava tilaukseen, jos sä toivot, että maapallo säästyisi törmäykseltä. Kun me mietitään maapallon sijaintia avaruudessa, meidän koko ajan muistettava, että me ollaan vain osa aurinkokuntaa, joka taas on vain pieni osa linnunradan galaksia, joka itse on vain yksi lukemattomista galakseista koko universumissa. Kaikki nämä taivaankappaleet seilaa avaruuden halki muiden taivaankappaleiden kanssa hirvittävällä nopeudella. Avaruus on kuitenkin valtavan suuri. Vaikka meillä on naapurinamme lukuisia planeettoja, asteroidit ja komeetat, törmäyksen todennäköisyys niihinkin on todella pieni. Tämä johtuu niin sanotusti avaruuden laimentumisesta, joka tunnetaan ehkä paremmin termillä avaruuden laajentuminen. Tämän seurauksena avaruudessa on huomattavasti enemmän tyhjää tilaa kuin mitään massaa. Esimerkiksi maapallon ja Venuksen välinen keskimääräinen etäisyys on 108 miljoonaa kilometriä. Se vastaa noin 8600 kertaa maapallon halkaisijaa tai noin 2,7 miljoonaa kertaa ihmisen keskimääräistä kävelymatkaa päivässä, olettaen, että se on noin 40 kilometriä. Eli jos sä haluaisit kävellä maapallolta Venukselle, niin aikaa kuluisi semmoiset 7400 vuotta. Jälleen olettaen, että sä kävelisit joka päivä 40 kilometriä ilman lepoa. Kuinka moni teistä muuten jaksaa kävellä yhden päivän aikana 40 kilsaa? Voin sanoa, että itselle saattaisi tehdä tiukkaa. On myös huomioitava, että planeettojen etäisyydet vaihtelee melko paljonkin toisistaan riippuen siitä, missä kohtaa ne ovat kiertoradallaan. Tämän lisäksi planeettojen radat on vakaita ja ennustettavissa Newtonin fysiikan lakien mukaan. Nämä lait, jotka määrittelee planeettojen liikkeet, on ollut voimassa periaatteessa jo kauan ennen Newtoniakin miljardeja vuosia. Mutta näidenkään lakien pohjalta lasketut kiertoradat ei aina ole ihan kiveen kirjoitettuja. Planeetat vaikuttavat toistensa ratoihin painovoimallaan ja joskus tämä voi aiheuttaa häiriöitä ja epäsäännöllisyyksiä. Esimerkiksi Jupiterin painovoiman voi heittää asteroidit tai komeetat pois niiden normaalilta radalta ja joskus nämä taivaankappaleet voi sitten törmätä jopa toisiin planeettoihin. Tämä on tapahtunut esimerkiksi vuonna 1994, kun Jupiteriin törmäsi Shoemaker-levy 9 niminen komeetta. Mutta nyt ruvetaan paneutumaan siihen, että millaisia voimia pääsisi läpitte, jos maapalloon osuisi semmoinen samankokoinen kiviplaneetta. Voisiko elämä tässä vaiheessa jatkua millään tavalla? Kuvitellaan siis nyt, että yksi linnunradan planeetoista on suuntaamassa kohti meidän omaa maapalloa. Kuten tuossa videon johdannossa jo mainittiin, niin kyseessä on maapallon kokoinen kiviplaneetta. Mitä tällöin törmäyshetkellä tapahtuisi? No ensinnäkin, kun puhutaan avaruuden mittakaavasta, meidän on ymmärrettävä, että nämä tapahtumat eivät tapahtuisi ihan hetkessä. Planeettojen liike avaruudessa on suhteellisen hidas prosessi ihmisen ajallisen havainnoinnin kannalta. Tuhoutuminen ei siis tapahtuisi salaman nopeasti. Kun nämä planeetat lähestyisi toisiaan, niin niiden väliset vetovoimat kasvaisi. Tämä aiheuttaisi ensimmäiset merkittävät muutokset näiden planeettojen pinnalla. Maapallolla alkaisi valtavat maanjäristykset, tulivuoren purkaukset ja tsunamit.
Tän jälkeen koittaisi sitten se itse törmäyshetki. Se olisi niin valtava tapahtuma, että se muuttaisi radikaalisti molempien planeettojen rakennetta. Voima silloin, kun kaksi tämmöistä isoa kappaletta törmää toisiinsa, niin on aivan valtava. Tämä tarkoittaa sitä, että niin maapallo kuin tämä törmääväkin planeetta sulaisi osittain tai jopa kokonaan. Samalla näiden planeettojen väli tässä törmäyksessä syntyisi valtavasti tämmöistä roskamateriaalia, joka sinkoutuisi avaruuteen. Tämä roskamateriaali voi sitten muodostaa asteroidivyöhykkeen tai jopa uuden kiertolaisen maapallolle, jos se jäisi maapallon vetovoiman vaikutuspiiriin. Tämän tapahtuman aikana maapallon ilmakehän magneettikenttä kärsisi aika vakavia vaurioita. Varmaan tiedättekin, että ilmakehä on tärkeä suoja maapallolle, sillä se estää haitallisen säteilyn ja pienet meteoriitit pääsemästä planeetan pinnalle. Magneettikenttä taas suojaa maapalloa auringosta tulevilta varauksellisilta hiukkasilta, jotka on haitallisia elämälle ja esimerkiksi meidän ihmisten käyttämälle teknologialle. Törmäys voisi heikentää tai jopa tuhota nämä suojat, mikä altistaisi meitä enemmän avaruuden vaaroille. Tällainen törmäys voisi myös muuttaa maapallon pyörimisnopeutta ja suuntaa. Tämä vaikuttaa siihen, miten pitkiä päivät ja vuodenajat olisi ja miten maapallon ilmasto jakautuisi eri alueilla. Esimerkiksi jos maapallo pyörisi hitaammin tai vastapäivään, se muuttaisi merkittävästi sitä, miten lämpö jakautuisi eri leveysasteilla ja miten tuulet ja merivirrat kuljettaisivat kosteutta ja pilviä. Nykymuotoisen elämän jatkuminen maapallolla olisi tässä vaiheessa käytännössä mahdotonta. Kaikki maapallon pinnalla oleva elämä tuhoutuisi varmasti. Mutta entäs sitten maapallon sisällä? Entä jos elämä onkin syvällä maanpinnan kuoren alla, missä se olisi suojassa tältä valtavalta törmäykseltä? Nyt kun ollaan selvitelty tämmöisiä aikamoisia kauhukuvia, niin pyritään vähän pohtiin sitä, että voisiko se elämä millään tavalla jatkua. Heti alkuun on mainittava se, että elämä on osoittautunut äärimmäisen sitkeäksi ja sopeutuvaiseksi. Tän on osoittanut maapallolla elävät lukuisat eliölajit, jotka on onnistunut elämään todella haastavissa olosuhteissa. Nämä ääriolosuhteiden rakastajat, eli niin kutsutut äärifilistit, voivat selvitä äärimmäisissä paineissa, lämpötiloissa ja jopa säteilyssä, jotka tappaisivat useimmat muut meliöt. Esimerkkejä tämmöisestä on termofiilit, jotka elävät kuumissa lähteissä tai tulivuorissa, halofiilit, jotka elävät suolaisissa olosuhteissa, psykrofiilit, jotka elävät jäätiköissä tai arktisilla alueilla, ja radioresistentit, jotka kestävät korkeita säteilyannoksia. Näitä eliöitä on löydetty esimerkiksi Yellowstonein kansallispuiston keisireistä, Kuolleenmeren rannoilta, Antarktiksen jääpeitteistä järvestä ja Tsernobylin ydinvoimalan raunioista. Pistä muuten tuonne kommentteihin radioaktiivisuusemoji, jos sä vielä uskot siihen, että mä pääsen joskus Ville Mäkipellon kanssa käymään tuolla Tsernobylissä. Mutta mitä voisi tapahtua, jos se koko maapallon pinta olisi sulanut ja ilmasto ihan täydellisesti muuttunut? Mahdollista on, että jotkut mikrobit tai yksisoluiset eliöiden kaltaiset olennot voisi selviytyä planeetan sisällä olevissa onkaloissa tai jopa veden alla. Nämä on paikka, jossa elämä saattaisi jatkaa kehittymistään, vaikka se maapallon pinta olisikin käytännöllisesti katsoen täysin tuhoutunut. Toisaalta on myös mahdollista sellainen skenaario, että se elämä voisi palata tänne maapallolle jostain maapallon ulkopuolelta, niin kuin ajatellaan ainakin yhden teorian mukaan, että se olisi aikojen alussa näin tehnytkin. Muistat varmaan sen roskamateriaalin, mitä mä tuossa aikaisemmin mainitsin, se joka syntyi siitä, kun ne planeetat törmäsi yhteen ja se sinkoutui sinne avaruuteen. Se sisältäisi todennäköisesti elämää tai ainakin elämän rakennuspalikoita. Nämä rakennuspalikat voisivat olla esimerkiksi vettä, aminohappoja tai muita yksinkertaisia orgaanisia molekyylejä. Jos nämä rakennuspalikat päätyisivät takaisin maapallolle, niin ne voisivat teoriassa ainakin aloittaa uuden elämän. Toisaalta, jos maapallon elämä olisi ehtinyt levitä muualle aurinkokuntaan, esimerkiksi sinne Marsiin tai Jupiterin kuille, elämää voisi palata maapallolle näiltä planeetolta ja kuilta asteroidien mukana. Vaikka tämä törmäys tietysti olisi ihan valtava katastrofi, niin se ei välttämättä merkitsisi koko elämän loppua. Elämä, kuten sanottu, on sitkeä ja mukautuva voima. Se on kestänyt lukuisia katastrofeja maapallon historiassa ja voi selvitä hyvin tällaisestakin tilanteesta. Näiden äärifilistien olemassaolo antaa myös toivoa siitä, että elämää voisi löytyä myös muilta planeetoilta tai kuilta, jotka on äärimmäisen kylmiä, kuumia tai säteileviä. Esimerkiksi Marsissa on todisteita siitä, että siellä on ollut vettä menneisyydessä
ja että siellä saattaa olla vieläkin vettä maan alla. Jupiterin kuista Eurooppa ja Ganymedes sekä Saturnuksen kuista Enceladus ja Titan on myös kiinnostavia kohteita astrobiologeille, sillä niillä uskotaan olevan nesemäisiä valtameriä jään alla. Mutta miten se itse maapallo selviäisi tämmöisestä katastrofista? Voisiko se jotenkin toipua ja palata tämmöiseen normaalitilaan, missä me tällä hetkellä eletään? Tämä kysymys johtaa meidät aika syvälle geologian, astrofysiikkaan ja planeettatieteeseen, sillä maapallon toipuminen olisi tosi monimutkainen ja aikaa vievä prosessi. Mutta tässä on muutamia skenaarioita, mitä voisi tapahtua. Ensinnäkin meidän pitäisi ottaa huomioon maapallon sisäinen lämpö. Maapallon sisäosat on uskomattoman kuumia ja tämä lämpö säilyy siellä maapallon ytimessä jopa miljardeja vuosia. Tämä lämpö saattaa auttaa maapalloa parantamaan haavansa tämän törmäyksen jälkeen. Lämpö saattaisi aiheuttaa uutta vulkaanista toimintaa, joka vapauttaisi kaasuja ilmakehään ja auttaisi planeettaa jäähtymään. Toisaalta myös se samainen roskamateriaali, mistä on jo parikin kertaa puhuttu, niin myös se voisi auttaa maapalloa toipumaan. Osa siitä väistämättä putoisi takaisin maapallon pinnalle ja toisi mukanaan sitä vettä ja muita elämän tärkeitä aineita. Lisäksi tämän roskamateriaalin putoaminen maan pinnalle voisi johtaa uusien vuorijonojen ja muiden geologisten muodostumien syntymiseen. Kolmanneksi on mahdollista, että maapallon magneettikenttä, joka suojaa planeettaa avaruuden vaaralliselta säteilyltä, voisi palautua ajan myötä. Tämä olisikin erittäin tärkeää elämän selviytymisen kannalta. Lisäksi on hyvä muistaa, että planeettojen törmäykset on ollut jo osa maapallon historiaa aikaisemminkin. On teorioita, jotka viittaa siihen, että kuun synty olisi saattanut johtua maan ja toisen suuren taivaankappaleen törmäyksestä noin 4,5 miljardia vuotta sitten. Jos tämä pitää paikkansa, niin se antaisi toivoa, että maapallo voisi selviytyä myös tästä törmäyksestä. Mutta miten kauan sitten tämmöinen maapallon toipuminen voisi oikein kestää? Ja miten sitä voitaisiin verrata muihin näihin suuriin katastrofiin, mitä maapallo on historiansa aikana kokenut? Tämä on vaikea kysymys, eikä me voida varmasti tähän tietää vastausta. Jotain me voidaan kuitenkin arvioida vertaamalla sitä aikaisempiin sukupuuttoaaltoihin, mitä maapallo on kohdannut. Maapallo on historiansa aikana kokenut 5 tämmöistä suurta sukupuuttoaaltoa, jonka jokaisen seurauksena 70-90% maapallon elämästä on tuhoutunut. Näistä viimeisin oli 66 miljoonaa vuotta sitten, kun asteroidi törmäsi maahan ja aiheutti dinosaurusten kuoleman. Tämän sukupuuttoaallon jälkeen maapallon monimuotoisuuden palautuminen kesti noin 10 miljoonaa vuotta. Tosin nyt on hyvä muistaa, että tämä planeettojen törmäys olisi todennäköisesti vielä pahempi katastrofi kuin mikään aiempi sukupuuttoaalto, sillä se muuttaisi radikaalisti maapallon rakennetta ja ilmastoa. Sen takia maapallon toipuminen voisi kestää siitä vielä huomattavasti kauemminkin. Tosin jotkin tutkijat on arvioineet, että maapallo tarvitsisi noin 5 miljoonaa vuotta, siis ainoastaan, palauttaakseen nykyisen elämän monimuotoisuuden tason planeettojen törmäyksen jälkeen. Aika vähältä kuulostaa. Joka tapauksessa tarkoittaa sitä, että jos nämä planeettojen törmäys tapahtuisi nyt, meidän nykyinen sivilisaatiomme ei olisi olemassa enää silloin, kun maapallo olisi toipunut siitä. Valitettavasti ihminen ja monet muut lajit olisi kuolleet sukupuuttoon. Ehkä kuitenkin uusia lajeja ja sivilisaatioita syntyisi maapallolle seuraavien miljoonien vuosien aikana. Mainitaan vielä se, että tämä on tämmöinen todellinen hypoteettinen skenaario, eikä tämmöistä ole tapahtumassa lähivuosien, vuosikymmenten, vuosisatojen tai vuosituhansien, tai en mä tiedä koskaan aikana. Ja ihmiskunnalla on muitakin sellaisia ongelmia, mihin me ehkä voitaisiin jopa vähän vaikuttaa. Tällaisia on esimerkiksi maapallon kannalta negatiivisen ilmastonmuutoksen hillitseminen, saastuminen ja luonnonvarojen ylikulutus. Jos tämä video oli susta mielenkiintoinen, niin laita sille peukkua tulemaan. Voit myös laittaa alapeukun, sillä mä näen edelleen nekin. Kiitos, että sä katsoit tämän videon ja me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!